Hyvää iltaa sinulle täältä Pikku Kakkosesta. Ensimmäisenä ohjelmana näemme leluhyllyn. Ei oteta. Ne on myrkyllisiä. Mutta ne on kauniita. Niin. Hei, kato. Ihanan sinisiä kukkia. Mitä nämä oikein on? Nää on varmaan lemmikkejä. Poimitaanko malli? No kyllä näitä varmaan saa. Ja muuten, mikä sun lempikukka on? No, en mä kyllä miettinyt, mutta metsäorvikit on kauniita ja nämä lemmikitkin on kyllä ihan kivan näköisiä. Mun lempikukka on auringonkukka. Niin. Kato, ketunleipiä. Joo, maistetaanko? Joo. Nää on hyviä. Mutta hei, lähettäisikö etalolle? Lähdetään vaan. Joo. Laitetaanko nää vaikka tänne? Joo, laitetaan kesänä sinne. Joo. Hei, mutta entäs nuo lyhdyt? Ei niitäkään varmaan pitäisi laittaa kesänäksi tonne. Niin. Laitetaan sitten näitä kukkia tänne. Joo. Tähän voisi varmaan yhden mukaan laittaa. Joo. Noin. Tuli paljon siistimpää. Hei Enni, mä teen sulle kuva-arvotuksen. Okei. Okay. Tää on semmonen petoeläin. Ja sitten tää on semmonen oranssin-ruskean värinen. Tää on semmonen syötävä, jota joko perheessä varmaan on. Tämmönen, ja siihen käytetään esimerkiksi jauhoa siihen tekemiseen. Noin. No tietäisitkö sä, että mitä nämä on niin kuin yhdessä? No jos tossa on kettu ja toi toinen on leipä, niin oisko se ketun leipä? Joo, me just syötiin sitä.
Se muistuttaa vähän apilaa. Joo. Tässä olivat kaikki Pikku Kakkosen ohjelmat tällä kertaa. Nähdään taas ensi tiistaina täällä Tähtirannassa. Hei hei! Hei vaan ja tervetuloa tänne Tähtirantaan. Tänään näemme taas ohjelman Arvaa mitä tehdään sekä voimme seurata Pikkusirkuksen hienoja temppuja. Ihan ensiksi tapaamme Leluhyllyn tutkimusretkeilijät. Leikeistä Leluhyllyllä. Me ollaan tässä Niinan, Anssi ja Ossin kanssa tekemässä paperilennokkeja ja mä nyt näytän ekaksi, että miten se lennokin taitteleminen tapahtuu. Ekaksi taitetaan tästä paperista kaksinkerroin ja hyvin täältä näin. Sitten avataan tää taitos ja sitten taitetaan tää toinen kulma tohon taitosviivan kohtaan ja toinen samalla lailla. Sitten voidaan taittaa tästä tälle siivet, tälle lennokille. Ja toinen puoli. Sitten tälle voi tehdä tämmösen koristeen tänne perään. Ja nostaa sen näin ylös. Näin. Ja sitten tälle voi tehdä tämmöset vielä näihin siipiin. Tämmöset pienet, mitkä ohjaa sitä. Ja nyt sitten aletaan kaikki tekemään näitä lennokkeja. Me innostuttiin noista lennokeista niin paljon, että me päätettiin kokeilla tämmöistä yhtä lennokkimallia vielä. Tätä voisi kutsua vaikka kalan lennokiksi, koska tää on kalan muotoinen. No niin, nyt nämä viivat on tehty.
Ja näiden viivojen päälle nyt voisi laittaa kevyesti liimaa. Ja sitten liimataan toi paperi tähän päälle. No, mä voin nyt vaikka leikata tän kalan tästä. Joo. Oikeestihan tää on semmonen japanilainen leija. Ja kun näistä silkkipapereista leikataan vielä hapsuja, niin sit tulee vähän niinku kultakalan näköinen. Tämmönen tästä leijasta sitten tuli. Tähän tarvitaan enää keppiä. Pojat on varmaan hakemassa sitä. Kiitos, Pes, mä oon tosi Just. Otettaisiko me tää pitempi? Nyt me pujotetaan tämmöset langat tohon. Ja sitten laitetaan tää keppi viimekkäksi. Niin. Kiitoksia Pikkusirkuksen loistaville esiintyjille. Tässä olivat tämänkertaiset ohjelmat Pikku Kakkosesta. Tavataan taas ensi tiistaina täällä Tähtirannassa. Hei hei! Nukkumatti, nukkumatti lasten. Illoi kulkee, heittää unen hiekkaa. Päivän leikit aika lopettaa on. Nyt nukkumaan siis hyvää yötä. Hei hei, täällä Pikku Kakkonen. Tähtirannassa ollaan ja katsellaan taas ohjelmia. Yritetään arvata Ransun kanssa mitä tehdään ja sitten päästäänkin pikkusirkukseen. Mutta ihan ensimmäiseksi näemme leluhyllyn valokuvaajat. Me ollaan päätetty leikkiä semmoista kotieläinleikkiä. Ja me ollaan tehty kaarnasta tämmösiä eläimiä. Tää on pässi. Joo, mitäs teiltä muilta löytyy? Antti, mikäs sulla on? Mulla on koira. Joo, mulla on possu. Mulla on hevonen. Joo. Ja me on tehty nämä eläimet kaarnasta. Kaarna on tämmöistä männyn kuorta. Ja täällä on tämmöisiä pieniä käytäviä. Tää on ollut toukkien koti. Tätä kaarnaa on tosi helppo veistää, kun tää on niin pehmeätä puuainesta. Joo, nyt me voitais ruveta leikkimään. Eli Panu ja Antti vois ruveta tekemään sitä karsinaa. Tässä on vähän aineita.
ja nyt me voitais aloittaa tarina. Oli kaunis päivä ja eläimet päättivät leikkiä piilosta. He menivät pihalle. Ainoastaan possu jäi karsinaan, sillä hän oli kipeä, mutta muut eläimet eivät muistaneet sitä. Pässi aloitti laskennan. 1, Muut menivät piiloon. 2, 3, 4, Koira meni 5, karsinan taakse ja 6, 7, hevonen meni luolaan. 8, 9, 10, minä tulen. Pässi alkoi etsiä. Nyt hän löysi hevosen luolasta. Pässi etsii ja etsii. Etsii ja etsii. Kunnes hän löytää karsinan takaa koiran. Koira on iloinen, kun pääsee taas juoksemaan. Sitten eläimet muistavat, että possu on vielä löytämättä. Pässi alkaa etsiä. Se etsii ja etsii. Etsii varmaan tunnin verran. Mutta ei hän löydä possua. Hän kutsuu muut eläimet koolle. Eläimet palasivat takaisin karsinalle. Tulkoot possu sitten kun tulee. Mutta kun he palasivat karsinalle, siellä possu oli ja makasi ihan kipeänä. He peittelivät possun ja toivottivat sille pikaista paranemista. Sitten Pässi otti sellaista ruohaa ja rehua, joista parantui. Seuraavana päivänä he jo leikkivät yhdessä iloisesti. Sen pituinen se. Ei maltettu vielä lopettaa tätä kaarnan veistelyä, niin me päätettiin veistellä tämmöiset kaarnaveneet. Pitää olla varovainen puukon kanssa, ettei teräveistä haavaa sormeen. Ja puukko on pidettävä aina tupissa, paitsi silloin kun veistää. Nyt tuli kaikkien laivat valmiiksi. Me lähdetään nyt tonne purolle uittaa näitä. Tässä olivat kaikki Pikku Kakkosen ohjelmat tällä kertaa. Ensi tiistaina taas touhutaan Tähtirannassa. Nyt ei muuta kuin hei hei! Tulkaa tänne istu. Tuohon istukaa. Hei taas täältä Tähtirannassa. Pikku Kakkosessa näemme taas tuttuja ohjelmia. Näemme Arvaa mitä tehdään -ohjelman ja Pikkusirkuksen hulvattomia temppuja. Mutta kaikkein ekaksi näemme Leluhyllyn, jossa Timolla on syntymäpäivät.
nyt mä aiotaan tehdä raparperipiirakka. Siihen täytyy näitä raparperin varsia. Kuinkakohan paljon me niitä tarvitaan, kun tässä on jo tämmönen nippu. No mä otan vielä varmuuden vuoksi yhden. Joo. Noin. Eiköhän mennä, niin pojat saa pilkkoon nää meille. Ja mennään tekemään se taikinakeittiö. Piimää. Ja voihan meillä on jo tuolla sulamassa, joo. Mittaa sä, niin mä sekoitan. Joo. Ota sä toi, siinä on 3 desilitraa sokeria. Seuraava sieltä. Noin. Mitäs sitten? Pitää laittaa 6 vehnäjauhoja. Vehnäjauhot on kivan tuntuisia kädessä. On semmoista pehmeetä. Ihan kuin tomua. Eiköhän toi ala olla jo valmis. Joo. Mä huudan noi pojat tuomaan ne raparperit. Joo. Pojat! Raparperit! Ripetään kans niitä tähän päälle. Voidaanko me panna nää tähän pöydälle? Joo. Me sanotaan sitten kun riittää. Antakaa Jussikin laittaa. Ei kahta päällekkäin, eihän niin. Ei. Ja Niin nyt se taitaa olla jo. ei vielä. Näitä raparperivarsia ja lehtiähän voisi käyttää vaikka mihinkä. Esimerkiksi tällaistähän voisi käyttää luutana. Tää on virpoisoksa. Tää on hattu! Tää on norsun naamari. Nää on miakka ja kilpi. Ihanaa piirakkaa. Hyvä. Tässä oli Pikku Kakkonen tällä kertaa. Kiitos Pikkusirkuksen mainioille esiintyjille. Ensi tiistaina taas touhutaan Tähtirannassa. Hei hei! Nukkumatti, nukkumatti lasten, illoi kulkee, heittää unin hiekkaa. Päivän leikit aika lopettaa on.
Tervetuloa Tähtirantaan ja Pikkukakkasen seuraan. Tänään jälleen arvailemme Ransun kanssa mitä tehdään. Katsotaan miten Kaapolta sujuu hommat suuntiona sekä käväistään pikkusirkuksessa. Ihan ensiksi Ruttu ja Remmu tekevät suuren löydön. Me päätettiin tänään leikkiä intiaanileikkiä ja me tehdään sen takia intiaanipäähineet. Meillä on tässä tämmöistä aaltopahvia ja värillisiä sulkia, mistä me tehdään ne päähineet. Ekaksi kokeillaan, että kuinka pitkä tästä aaltopahvisulkaleesta pitää tulla. Sitten niitetään se kiinni. Sitten tähän voi laittaa koristeita ja tähän voi piirtää kaikenlaista näillä värikynillä. Ja sitten tähän voi laittaa näitä sulkia. Tää on nyt sitten valmis. Joo, inkkaripäähine on vasta osa intiaanien varustusta. Eli nämä meidän inkkarit haluaa vielä kasvomaalauksen. Nyt Paljasjalkaheimon intiaanit esittäytyvät. Mä oon hiipivä tiikeri, Juoniva pantteri, Istuva härkä. Kotkan sulka. Tässä olivat kaikki Pikkukakkosen ohjelmat tänään. Tavataan taas ensi tiistaina täällä Tähtirannassa. Hei hei!
Tervetuloa Pikkuakkosen pariin. Tänään arvailemme Raasun kanssa, mitä arvaa, mitä tehdään ohjelmassa valmistuu. Sen jälkeen katsomme, kuinka Kaapolta hoituvat hommat ja sitten näemme pikkusirkuksen. Mutta nyt ihan ensimmäiseksi näemme Rutun ja Remun. Nyt me ajattelin leikkiä tämmöstä kauppaleikkiä. Mikäs kauppa tää on? Onks tää ruokakauppa vai vaatekauppa? No, eikö tämä ollakin sekatavarakauppa? Joo. Kävisikö meillä jotain hienoja asiakkaita? Joo! Minkälaista rahaa meillä olisi sitten? Puunlehdet olisi hyviä rahoja. Voit mennä hakemaan niitä. Mä en niidenkaan järkätä jotain myytävää. No nyt meidän sekatavarakauppa alkaa näyttää jo aika hyvälle. Mulla on näitä porkkanoita, retiisiä, kukkakaalia ja lisäviä kukkakaalia. Tässä on tätä meidän päretaidetta, tomaattia, vispilä, vaatetusta. 2 hattua ja tässä on näitä huiveja ja sitten Tuo vielä huoputusta. ja tässä on tää Lauran tekemä. Joo, sehän ne pojat kuhnii. Älä tule paha kakku, tule hyvä kakku. Tässä on näitä hiakkakakkuja. Aika hienoja. Tässä on kukkia. Oi kuinka kauniita. Tässä on semmosia niittyjä oikein. Tässä on näitä rahoja. Nämähän on aika hienoja. Nythän meille voi tulla vaikka kuinka hienoja asiakkaita. Hyvää päivää. Päivää. Me mieheni kanssa järjestämme hienot kutsut. Olisiko teillä aineksia raikkaaseen salaattiin? No, kyllä meillä täältä löytyy. On salaattia ja Otan sitä salaattia, sitten otan tuota retiisiä. tomaattia ja kukkakaalia. Hiukan myös porkkanaa. Onko siellä tomaattia? Onko teillä jotain kahvin kanssa tarjottavaksi? On meillä näitä kakkuja, ne ovat aivan uudella reseptillä tehtyjä. Onpa kauniit kengät. Saanko sovittaa niitä jalkoihin? Kyllä vain. Nämä ovat juuri sopivat. Otan nämä. Kuinkahan paljon nämä kaikki tekevät yhteensä? Mieheni kyllä maksaa kaiken. Ja tässä tulee takaisin 20 markkaa. Olkaa hyvät. Tämän. Ja toisen käteen nämä. Hei hei! Hei hei! Tässä oli Pikkuakkonen tällä kertaa. Tavataan taas ensi tiistaina. Hei hei! Nukkumatti, lasten, illoi kulkee, heittää uunin hiekkaan. Aika Mm.